No niin, tuossa joku aika sitten julkaisin videon noista Huskin kypäristä ja siinä yhteydessä joissakin kommenteissa vähän sivuttiin tätä turvavarusteiden hinta-asiaa ja jälleen kerran jään sitä miettimään, että onko se hinta oikeasti niin kuin kynnyskysymys siihen hankintaan ja laskeskelin tuosta meillä niin kuin halvimman paketin, mitä löytyy. Turvahousu Huskin klassikki 99 Pusero 63, joka ei ole sillä lailla välttämätön, kun siinä ei turvaominaisuuksia ole muuta kuin väriä. No, tietysti työmukavuus on turvallisuutta sekin. Mutta jos sen laskoo mukaan, meillä on ollut tuommoista tarjouskenkeä 69 ja sitten tuolta halavin kypärä Huskin klassikki 43. Niin paketin hinnaksi tullaan 274 €. Eli suurin piirtein saman verran kuin tuommoinen edullisemman pian saa. Mutta nyt se pointti on tietysti se, että jos sitä käyttää satunnaisesti, niin se kesto on helposti 10 vuotta, jopa 15 vuotta. Eli 10 vuodella se tekee tietysti 27,40 € per vuosi. Ja kun sitä summaa miettii, niin ei se nyt minusta hirveän kallis henkivakuutus ole. Kun ajatellaan sitä, kuinka vakavia vammoja sillä pystytään estämään. Et joku muu psykologia siinä nyt niin kuin on, joka rajoittaa niiden turvavarusteiden hankintoa. Me ollaan sitä vielä 15 vuotta surtu, koska turvapukuja myyvään ehkä noin kolmasosaa sahojen määrästä. No, raivasahomissa ei tarvitse turvahousuja, mutta silti kun niiden kestoikä on suurin piirtein yhtä pitkä, tai itse asiassa turvavarusteita pitäisi kulumisen takia vaihtoa useammin kuin niitä työkaluja, niin jostain syystä se on niin kuin alimitoitettua. Totta kai tämmöisten halapoketjujen myymät varusteet vie osaltaan meiltä sitä kauppaa, mutta joku kynnys siinä on ja me vaan ei ole sitä keksitty. Et voin tietysti olla väärässä, että se hinta on se hankinnan niin kuin kertainvestoinnin suuruus on se rajoittava tekijä, vaikka sitä kestoikkeä niillä olisi ja sen vuosikustannus ei olisi älyttömän iso, mutta mullahan on siellä suuri yleisö, niin jeesat kepa, mitä sille asialle muuta voisi tehdä kuin hinta. Ne on nykyisin kuitenkin suhteellisen istuvia, käyttömukavuus on ok. Meillä niitä pystyy sovittamaan, tuossa on sovituskoppi ja valikoimata on niin kuin monennäköistä takkia ja housua. Et jos on leveitä tai pyöreitä vartaloa tai on harteikasta, niin jostain mallista kyllä löytyy niin kuin sopivan kokoinen. Ja tässä on kevättalavilla vielä tarkoitus laajentua turvavarusten puolta, mutta siitä sitten myöhemmin. Eli heittäkää kommenttikenttään niin kuin teidän ajatuksia, että mikä on niin kuin se suurin kaupan kynnys siihen turvavarusteiden ostamiseen. Kaupan este, mikä se nyt se termi. Eli joka rajoittaa sitä myyntiä. Olisin äärimmäisen kiitollinen ja tehdään semmoinen vastavuoroinen juttu, että paras idea palkitaan jollain lahjuksella, korruptiolla. Se on moro.